No sitten toinen juttu oli tietenkin tämä, että jotta sen voisi tehdä, niin se ruudun pitää olla suuri. Jotta ruutu voisi olla suuri, niin ei siihen sovi siihen vehkeeseen enää nappuloita. Mä en halunnut tehdä mitään laitetta, missä on joku läppä, mistä aukeaa valtava semmoinen nappularivistö sinne alas. Mä halusin tehdä tämmöisen monoliittimaisen laitteen, mitä voi käyttää siitä vaan. Ja siksi piti kehittää siihen kosketusnäyttö myöskin. No nyt on helppo heittää semmoinen halpa heitto, että onhan näitä kosketusnäyttövehkeitä ollut jo kymmeniä vuosia. On niitä ollutkin joo, mutta niitä tökittiin Styluksella, semmoisella muovikepillä. Näin tämän näköisellä kepakolla ja vaikka tuo tosta. Näin. Tätä oli siihen asti se kosketusnäytökäyttö. Siihen tuli semmonen hirviän pikkuinen näppäimistö tuohon johonkin kohtaan ruutuun ja siinä piti koittaa osua niillä ratkaisuilla, mitä oli siihen mennessä olemassa. Mutta mä halusin tehdä semmosen touchscreenin, mikä toimii sormilla. Semmoista ei ollut lainkaan saatavilla siinä vaiheessa. Me yritettiin etsiä sitä teknologiaa, mutta sitä ei ollut. Ja sekin piti keksiä siihen itse sitten. Niin mikä tää oli sitten tää lopullinen laite? Laite, mitä me prototypoitiin ja kehiteltiin nyt sitten se pari vuotta, että meillä oli vuonna 2002 vehje valmiina. Katsotaan lyhyesti. Auto-orientaatio ensimmäistä kertaa maailmassa. Sormella käytettävä kosketusnäyttö. Ensimmäistä kertaa maailmassa. Täysi kuuvertinäppäimistä kosketusnäytöllä, mitä voidaan nimenomaan käyttää sormilla. Se myös ensimmäistä kertaa maailmassa. Toimii muuten vieläkin. Vaikka laite on 15 vuotta vanha. Täysimittainen internettiselain. Ja se, mitä ei ole vieläkään nähty missään laitteessa, niin sitä käytetään liikeohjauksella. Eli pienillä kallistuksilla pystytään selaamaan sitä nettikuvaa siinä. Ihan normaalin suuruista web-sivua, mitä käyttäisiin vaikkapa PC:llä. No, nykyään kaikki swipea. No, tässä on maailman ensimmäinen swipe. Että ei se Jobsi tätäkään valitettavasti keksinyt. Kyllä se jostakin muuta se keksintö tuli. Joo. Oli hauskoja vuosia.